päälle kaikki ihanat ASMRn ystävät. Ajattelin kuvata tänään suomeksi ASMR-videon ja mä ajattelin, että mä vaan höpöttelen tässä. Ensin mä teen teetä. Ajattelin, että mä voisin höpötellä kielten opiskelusta, koska mä oon miettinyt sitä viime aikoina tosi paljon ja mä oon ollut tosi innostunut siitä. Ja varmasti muustakin höpöttelen. Ja teen samalla jotain trikkeleitä, mutta ensin mä halusin ottaa teidät mukaan, kun mä teen teetä. On tässä teelaatikko, jossa on tällä hetkellä 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 erilaista teetä. Ja yksi tee, mikä on menossa mun kaverille lahjaksi. Mä en laskenut sitä tähän mukaan. Mä ajattelin, että mä voisin tehdä tällaista valkoinen usva valkoista teetä. Tässä vieressä on living gate, niin mä laitan siihen. Vettä. Ja sit laitetaan se keittymään 80 asteeseen, koska tässä veden keittimessä pystyy säätämään tota lämpötilaa. Tää video tässä pyörimässä, niin mä voin katsoa tästä videosta niin kun joku 2 minuuttia. Tämä on hyvä hallitusaika tälle. Valkoinen tee tuoksuu tosi hyvältä. Siinä on jotenkin sellainen makea tuoksu, mitä ei ole niin kun, mustassa tai vihreässä teessä. Tietysti sekin varmaan vaihtelee, että vaihtelee valkoista teestä riippuen, mutta tämä on tällaista aika geneeristä valkoista teetä. Tämä on ihan vaan Forsmanin teetä. Niin vaikka sillä on ihan jees, tai sillä on hyvä laatuista markkiteeksi, silti ehdetään silleen oikeasti super ekstra hivistely laatuista teetä. Mutta silleen hyvä. Mulla on tässä tämä mun kissakuppi, mistä mä aina juon teetä. Mun lempikuppi, josta jonain päivänä menee rikki, niin sit mä oon kyllä todella surullinen, koska tää on ihana. Sit mä aina unohdan pestä tän, tai silleen niin kuin, koska tätä ei saa laittaa niin kuin astianpesukoneeseen. Sitä pitää pestä käsin. Ja sit niin kuin, kun ei tavallaan jotenkin mun päässä niin kuin se teen tekeminen siinä ei niin kuin tavallaan sotkee sitä kovin paljon, vaikka kyllähän sitä aina niin kuin jää. Sitä kertyy sitä niin jotain ruskeata väriä sinne reunoille. Niistä mä aina jossain vaiheessa vaan huomaan, että oh, ups, nyt tää muki on kyllä tosi likaisen näköinen, että pitää pestä. Pitää pestä. Ihana pikku kisu. Nyt tää alkaa varmaan. Otan täältä lasin, mihin mä nostan tän teehaaduttimen, missä on lehdet, koska mä voin vielä käyttää noita samoja lehtiä uudestaan. Ainakin kerran. Nyt mä siirryn tonne mun omalle työpöydälle. No niin, mä oon täällä mun teekupin kanssa. Miau. Pieni kisu. Mulla on kanssa, mä otin pari tällaista fidget-lelua, mitä mulla on kotona tähän, että mä voin tehdä näille niinku triggeriääniä.
Leonardon kanssa tällaisen söpön amigurumi Leonardon, minkä yks mun kaveri antoi mulle lahjaksi mun viime synttäreillä. Koska mä rakastan turtlesia, niin sit hän oli ommellut, tai siis virkannut tän mulle. Ja se on vielä hauskaa, että sillä oli vaan sattumalta ollut niin kuin tätä sinistä. Että se ei ollut niin kuin erityisesti ajatellut, että se tekee Leonardo, vaan se oli tyyliin ainut niin kuin väri, mikä sillä oli niistä turtlesien niin kuin pantojen väreistä. Sitä sattumalta just teki mun lempihaamu. Mut joo, tosiaan kielten opiskelu. Mä oon aloittanut nyt syksyllä opiskelemaan saksaa, mitä mä en ole koskaan aiemmin niin kun, opiskellut. Se on ollut tosi mielenkiintoista, koska sitä ennen mä aloitin viimeksi uutta kieltä opiskelemaan 2020 syksyllä, milloin mä aloitin yliopiston ja milloin mä aloitin myös japanin kielen opinnot, koska se on mun sivuaine. Se on jännää, koska niin kuin saksa on tosi erilainen kieli vaikka se, mitä japani, mutta sitten just niin kuin vaikka ruotsin ja englannin kautta niin kuin pystyy jotain ymmärtämään, niin just silleen päättelee sanoja paljon enemmän kuin kun jossain japanin kielessä niin kuin ei pysty. Tai että ne on tosi erilaisia, kun japani on tosi erilainen kuin mikään muu kieli, mitä mä osaan, niin sit se on. Sinne vaan pitää oppia ne. Mulla on tässä tällainen saksankielinen lastenkirja, mitä mä ajattelin, että mä olisin jossain vaiheessa lukea. Vähän mä en ymmärrä sitä niin kuin basically mitään, mutta silleen vaan vähän niin kuin triggerinä sitä saksan kielen, niin kuin millä se kuulostaa. Tää kuulostaa itse asiassa tosi kivalta, ainakin niin kuin mun korvaan tää kirjan kannen tälleen niin kuin rappiminen. Tässä kanssa mun ensimmäinen ikinä japanin kielen kirja. Tästä mä voisin ehkä kanssa lukea jotain niin kuin japanin kielitrikkeriä. Mä oon opiskellut aika monta kieltä. Elämän aikana no silleen englantia ja ruotsia tietysti koulussa, koska niitä on kaikkien pakko opetella. Sitten lukiossa mä opiskelin espanjaa, sitten japania yliopistossa ja nyt saksaa. Et silleen mä oon opiskellut 5 niin kun, vierasta kieltä. Tänne aika kivalta tää. Kuka ASMR-artisti se on, joka tekee paljon tätä? Mä oon sellainen mielikuva, että joku, kenen videoita mä oon kattonut nyt aikoina tai joku tekee tälleen niin kuin. Onkohan se toi Always Slightly Sleepy? Jos ette tiedä sitä kanavaa, niin suosittelen katsomaan. Sillä on tosi hauskoja videoita ja tosi luovia ne kaikki videoideat. Always Slightly Sleepy, kun se tekee sellaista niin kuin scratchy, scratchy, scratchy. Call me triggeriä. ehkä se on se, mikä mulle tuli tosta mieleen. Mutta joo. Tää on nyt tosi ADHD-video. Mä vaan vaihdan puheenaiheesta toiseen, mutta tää on höpöttelyvideo. Joo. Viittä kieltä. Ulkomaista kieltä on opiskellut. Ja noista mä oon kans yrittänyt yhdessä vaiheessa opetella portugalia itsekseni, mut mä en silleen varmasti laske sitä, koska se ei kestänyt ihan hirveän kauan se yritys. Mut joo, mun niistä 5 kielestä mä niinkun, parhaiten osaan obviously suomea, mikä on mun äidinkieli, mut sit niinkun sen jälkeen parhaiten osaan englantia ja sit kolmanneksi parhaiten varmaan japania.
tällä hetkellä oikeasti. Ja siis niin kun, koulussa, mä en muista, siis mä muistan kyllä niin kun enkku alkoi, niin mä olin ihan silleen innoissani siitä. Mä tiesin niin kun jotain englannin kielen sanoja ennenkin kun mä aloin opiskelemaan sitä. Muistaakseni lähinnä siksi, koska mun eno oli näyttänyt mulle Star Trekia lapsena, niin mä olin siitä ehkä oppinut jotain muutamia enkun sanoja sitä 60-luvun alkuperäistä Star Trekia. Ja mä muistan, että sinä päivänä, kun meillä oli eka engun tunti, niin sit mä ja mun paras kaveri, kun me päästiin koulusta ja me käveltiin aina koulusta pois samaan matkaan, niin sit me mentiin niin kun, mun niin kun ovelle. Sit me koputettiin siihen, että muistaakseni tai jotain, sit mun äiti tuli siihen ovelle. Sit me sanottiin jotain niin kun englanniksi tyyliin, mitä me oltiin opittu siellä tunnilla, niin jotain hello, my name is blah blah blah. How are you? Tai jotain tällaista. Muistan, että enkussa mulle oli aluksi tosi hankala niin kun, sellainen kirjoittaminen. Tai kun silleen, just enkussa sitä ei pysty päättelemään silleen, niin kuin Suomessa, koska Suomessa lähes kaikki kirjoitetaan, miten se sanotaan, mutta enkussa ei. Niin sitten mä niin kun, aluksi kirjoitin tosi paljon silleen, niin kun, mitä mä kuvittelin, että se kirjoitettaisiin sen perusteella, miltä se sana kuulostaa. Mutta se ei toimi. Mulla on jossain olemassa jotain mun vanhoja ala-asteen sanakyselyvihkoja, mitä on joskus kyllä hassu kattoo. Mä en saanut sanakyselyistä koskaan ihan hirveän hyviä numeroita. Suunnitelmaksi varmaan jotain kutosia. Mut joo. Mut mä opin enkkua. Kaikista parhaiten sillä tavalla, että me käytin sitä, tai kun mä käytin sitä tosi paljon netissä, niin siksi mä opin sitä. Ja tietysti se kanssa, kun oli vaan koko ajan koulussa oppituntia, niin varmasti sekin vaikutti, mutta mä en usko, että mä osaisin enkkua näin hyvin, mitä mä osaan, ellei mä niin kun, olisi käyttänyt sitä tosi paljon myös vapaa-ajalla. Sitten mä ja mun paras kaveri alettiin joskus varmaan lukiossa jossain vaiheessa niin kun puhuu keskenämme englantia, niin kun me läheteltiin vaikka snappeja englanniksi. Kun me niin kun, joskus mä muistan, että me puhuttiin sitä, niin kun, että me molemmat ollaan hyviä enkussa, mutta silti niin kun, jos tulee yllättäen sellainen tilanne, missä pitää puhua enkkua, niin sitten on jotenkin sellainen tavallaan niin kun, kuitenkin silti sellainen, että osaanko mä oikeasti, tai että se ei tuu silleen niin luonnostaan. Niin sitten muistan, että me alettiin puhua enkuksi keskenämme. Ja me jatketaan sitä edelleen, että me aika paljon oikeasti puhutaan keskenämme enkua. Myös siis tietysti suomea, mutta niin kuin meidän keskustelut on tosi finglish. Tai sitten joskus vaan ihan pelkkä english. Ihan vaan sen takia, koska se on hauskaa. Joo. Ja sitten ruotsia koulussa mä en ollut koskaan mitenkään erityisen kiinnostunut ruotsista, mä muistan sen. Tai niin kun, mä en mitenkään vihannut sitä, mutta mulla ei myöskään ollut hirveän suurta motivaatiota opiskella sitä. Niin sit mä en koskaan ollut mitenkään hirveän hyvä siinä. Kyllä mä siinäkin olin ihan ok, mutta silleen koska mä en opetellut niitä perusjuttuja silleen kunnolla, niin sit mä en oppinut niin kun monimutkaisempiakaan juttuja silleen, koska niin kun, kaikki perustuu siihen tavallaan just, mitä ne tietyt asiat taipuu. Ja niin kun, että jos ne opettelis kunnolla, niin sitten ruotsi varmaan olisi oikeasti se helppo kieli. Muistan yhdellä Japanin tunnilla yliopistossa nimeään. Silloin Japanin opettaja sanoi, että niin kun, oliko se, että hän sanoi, että hänen veli oli vähän kans yrittänyt opetella japania, tai joku ihminen, joka oli yrittänyt kans opetella japania, niin oli sanonut, että sen jälkeen niin kun, ruotsinkin opiskelu muuttui helpommaksi tavallaan, kun oli niin kun, opetellut sitä japania. Ja sehän se kai just on, että mitä enemmän niin kun opettelee kieliä,
niin sitä helpommaksi se oikeasti tulee. Varmaan se on joku kun niinku ne alueet aivoissa, mitkä niinku vastaa siitä, niinku niitä käytetään. Niin sitten se tulee helpommaksi tai että ne toimii tehokkaammin, jotain sellaista. Ja en mä tiedä, kyllä mäkin ehkä oon huomannut sen nyt, kun mä aloitin tämän saksan opiskelun, että ei se tietysti vasta ollaan opeteltu niin tosi perusjuttuja. Mutta on tuntunut silleen ihan semi helpolta ainakin tähän asti. Mulla on tässä pöydällä itse asiassa takana tässä on lappu saksan kielen verbien taipumisesta. Kielissä mulle on aina ollut aika helppoa kuullun ymmärtäminen. Tai niin kuin, että musta tuntuu, että se on mun vahvuus kielissä. Muistan silloin ala-asteellakin, kun mä niin kuin yleisistä enkunkeista. Muistan, että me oli erikseen niin kuin kirjoituskoe ja sitten kuuntelukoe. Mä muistan, että kun mä sain niistä niin kuin tavallaan kirjallisista kokeista ja niin kuin jotain ehkä kutosia, seiskoja, kaseja. En muista tarkalleen. Sillä ihan ok numeroita, joskus vähän huonoja. Ja niin sit niistä kuuntelukokeista mä sain yleensä aina kuitenkin aika hyviä numeroita. Et jotain yseä tyyliin. Kun jotenkin niin kun, musta tuntuu, että niin kun, kun mä kuulen jotain just niin kun vieraalla kielellä, mitä mä jonkin verran osaan, niin sit vaikka mä en niin kun ymmärtäis sitä kaikkea, mitä sanotaan, niin silti jotenkin mun aivot pystyy niin kun poimimaan sieltä tavallaan ne niin kun, tärkeät kohdat tai ne, mitkä mä ymmärrän, niistä jotenkin niin kun rakentaa niistä sen kokonaisuuden tavalla, että mitä siinä yritetään sanoa, mikä on tosi jännä. Koska mä oon puhunut just jollekin tyypeille, ketkä kanssa on niin kun opiskellut kieliä esimerkiksi. Japanissa puhuin yhden tyypin kanssa, joka kanssa on niin kuin opiskellut japania ja niin kuin, että hän osaa tosi hyvin niin kuin ymmärtää niin kuin kirjoitettua tekstiä, mutta silti silleen niin kuin kuullun ymmärtäminen on just hankalampaa. Mut mulla on ehkä just silleen toisinpäin, en tiedä. Mut kyllä mä silleen niin kuin kirjoitettuakin tekstiä ymmärrän. Ihan ok mun mielestä niin kun mun kielitasoon nähden, mut niin kun kuulun ymmärtäminen on jotenkin yleensä mun vahvuuskielissä. Sitten omasta mielestäni kanssa lausuminen on yleensä mulle aika helppoa. Tai silleen mä opin omasta mielestäni aika hyvin eri kielten lausumisen. Esim. Mulla nyt kun mä aloin tämän saksan, niin mulla on sanottu, että yksi tyyppinen on mulle, että mulla niin kun on niin kun aika hyvä saksan lausuminen, tai sille niin kun parempi kuin ehkä keskimäärin niin kun saksan opiskelemista aloittavalla. Mä en halua, että tää kuulostaa miltään hirveältä fleksiltä silleen. Olen vain niin hyvä tässä, mutta mä sanon sen, koska mä puhuin just tästä niin kun kielistä ja tällaista. Omasta mielestäni, tai niin kun mä en koe, että mun saksan olisi myös mitenkään super erikoinen. Mut I guess se on ihan silleen hyvä. Ottaen huomioon, että mä vasta aloitin sen opiskelemisen. Mut silleen saksan lausumisessa kyllä sen huomaa, että sitä pitää niinku harjoitella enemmän kuin esim. Vaikka japanin lausumista, koska Japanissa on kanssa silleen, että niinku, asiat sanotaan aika lailla silleen, mitä ne kirjoitetaan,
siinä on vähän enemmän ehkä vaihtelua kuin esimerkiksi Suomessa, mutta silti pääasiassa sanotaan, miten ne kirjoitetaan. Ja siinä ei ole mitään sellaisia hirveän erikoisia niin kuin äänteitä, vaikka suomalaisille sanoo. Eikä Saksassakaan nyt silleen, mutta Saksassa se R on esimerkiksi just erilainen kuin mitä Suomessa. Niin se, sitä pitää niin kuin vähän just silleen harjoitella. Tai mä huomaan, että saksaa niin kuin puhuessa, jos on niitä tavallaan R ja niin kuin S tai CH, niin sit se jotenkin se sekoittaa mua. Ja sit ne on hankalampi sanoa, jos niitä äänteitä on lähekkäin. Voisin yrittää lukea tästä vähän, tästä Sopsinkirjasta lasten kirjasta. Das kleine Gespenst. Gespenst. Auf Burg Eulenstein hauste seit uralten Zeiten ein kleines Gespenst. Es war eines jener harmlosen kleinen Nachtgespenster, die niemandem etwas zuleide tun, außer man ärgert sie. Tagsüber schlief es in einer schweren eichenbeschlagenen Truhe aus Eichenholz, die stand auf dem Dachboden, wohl versteckt hinter einem der dicken Schornsteine, und kein Mensch hatte eine Ahnung davon, dass sie eigentlich einem Gespenst gehörte. Erst des Nachts, wenn im Ständchen Eulenburg, das zu Füßen der Burg lag, die Rathause mit der Nacht schlug, erwachte das kleine Gespenst pünktlich beim 12. Glockenschlag. Öffnete es die Augen und streckte sie. Dann kramte es unter den alten Briefen und Urkunden, die ihm als Kopfkissen dienten, den Schlüsselbund mit den 13 Schlüsseln hervor, den er ständig mit sie herumschleppte. Es schwenkte ihn gegen den Truhendeckel, und augenblicklich hob sie der Deckel von selber und klappte auf. Saksa kuulostaa kyllä mun mielestä jotenkin tosi kivalta, kun sitä just niin, tai mä tykkään niin yrittää lukea saksaa, se tuntuu jotenkin hauskalta. Ylipäätänsä, tai mä vaan tykkään puhua eri kieliä. Sit mä voisin lukea jonkun pienen pätkän tästä. Tuo on ihan oppikirja. Mä en ole pitkän aikaa kyllä katsonut tätä mun ensimmäistä japanin kielen kirjaa. Tää on Bunka Shokyu Nihongo Tekisto. Näyttää tältä. Tää on siis kokonaan japaniksi kirjoitettu. Tässä ei ole niin kuin enkua tai suomea tai mitään. Nykyään ilmeisesti Lamun yliopistossa on vaihdettu tätä japanin kielenkirjaa, koska jotenkin sitä japanin opintokokonaisuutta on tiivistetty. Mutta meillä oli ihan alusta alkaen tämä kokonaan japaniksi oleva kirja, mikä mun mielestä oli kyllä tosi hyvä, koska siitä oli pakko opetella hiragana heti alussa. Että jos niin kun olisi ollut hiragana, on siis yksi japanin kielen kirjoitusjärjestelmistä. Jos alussa näkyy hiraganat tällä sivulla, ja sitten tässä on katakanat. Ja sitten japanissa on myös ne kanjit, eli kielenkielestä tulevat kirjoitusmerkit. Niin. Ne oli heti pakko alusta alkaen opetella, että pystyn lukemaan.
Mennään tästä tuonne. Tässä sillä tavalla tätä. Tamanegi wa yawarakaku narimashita ka? Dewa, hajimemasu. Mazu, kiuniku to yasui o kitte kudasai. Minasan, フライパンに 調味料を入れて火をつけましたか。はい、つけました。じゃあそこに玉ねぎを入れて 5分ぐらい煮てください。皆さん、玉ねぎは柔らかくなりましたか。はい、柔らかくなりました。では 次に肉を入れて2、3分に煮てください。先生、もういいですか？はい。じゃあ火を止めてください。早くて簡単ですね。ええ、薄切りの牛肉は長く煮ると硬くなります。注意してください。はい。じゃあ 温かいご飯の上に乗せて、その上にネギを乗せてください。このくらいでいいですか？はい、いいですよ。これでできありがとう。わあ、できましたね。いただきます。美味しい。たりはよく、よくルーアンだけ見せした。 niinku kertova kappale. Okei. Okay. Mä taidan lopettaa tän videon tähän. Kiitos kun katsoitte. Ja me jäädään. Me nähdään taas jälleen, toivottavasti